Siis, näettekö te? Tuolla noin poliisi. Ja sitten mä olin lähettävässä Snappiin kuvaa. Niin sitten yksi tyyppi osoittaa mua siitä poliisin vierestä. Siis mä olin ihan sellainen, ei, ne kattoo mua. Ja sitten mä juoksin karkuun ihan täysillä. Ja sitten mulla oli kuva siitä, kun yksi tyyppi vaan kattoo sen poliisin kanssa. Se oli ihan kauheeta. Mut joo, siis tuolla. Me ollaan nyt Haaparannalla, tämmöisellä ihanalla leikkipuistolla. Tämä on super ihana. Mä näytän tätä. Roskis, joku heppa, juna. Ne juna, jossa mä olin. Ihana piha. Tuo on niin kaunista. Super kiva. Karuselli. Hämähäkiki. Tämmönen ihana hevonen. Siis varmaankin näette hevosen muodon. Tämmönen aivan super ihana leikkipuisto. Semmonen joku kiikku ja lemppari. Ja tommonen, mikä toi nyt onkaan. No ja mä voin näyttää sitten tämmönen. Mä pääsen tähän keijään. Pitää mennä tonne. Tommonen. Joo, mä teen tän niin nopeasti, että ei edes tarvitse kuvata. Jäi! Jäi! Nyt mä pääsen. Ei oo totta. Tylsä. Hei, tuolla noin unohtui heti laitteet. Varmaankaan laite. Mutta mä oon käynyt niissä laitteissa ihan kaikissa, mutta mä en oo käynyt tässä. Mä pelkään jotakin. Mut joo. Tää on supersiisti. Tää on Haaparannassa. Se on ihan täydellinen. Ihan super ihanaa. Joo. Tässä on joku lauta. Mä en oo vielä käynyt tässä, joten katsotaas. Siis mitä täällä pitää tehdä? Tää on joku... Tuossa on 2 norppaa. Kun katsoo täältä päin, se näyttää lentokoneelta. Vipaaks tää? Tää on niin siisti. Nyt mä itse menen tähän laitteeseen. Ja meneks! Tää on kyllä siisti laite. Sitten joku tämmönen, jota pitää pyörittää. Siis mä käteen tän. No en mä siis oikeesti. Siis en mä oikeesti edes tehnyt näin. Katsotaanpa, mä teen nyt oikein. No niin. Menen tuohon laitteeseen. Ihania sekoiluja. Terkun kans. Mä hyppään tuosta. Ja mä kuvaan sieltä. Mä eka menen sinne. Siinä kestää aika kauan. No niin. Miten tänne voi edes päästä? Ei oo totta. No en mä. Mä en nyt kuvaa, kato kun mä tarvitsen molempia käsiä. Nyt. Hyvä. Siis oikeasti, kyllä mä hyppäsin, mut nyt me mennään tekemään mun veljen kanssa tuonne sellaista leikkiä. Mut joo.